Munamalle Global Samol Aimo Annikirste ja mun orun täältä Anaris ja Jambearasin ja parkan tap suomasaametikis saamikielä Ashikon. Mun län studeren Oulu universiteetta saamikielä ja saamikulttuura maittailän parkan alle kuhka medias. Anne-Kirste Aikio on minun nimeni ja asun täällä Inarissa. Työskentelen täällä Suomen saamelaiskäräjillä tällä hetkellä saamen kieleen liittyvien kysymyksien parissa. Olen opiskellut Oulun yliopistossa saamelaista kulttuuria ja saamen kieltä ja olen myöskin työskennellyt media-alalla ennen tätä nykyistä työtä. No, mehän ollaan ensin, meidän perhe asui Etelä-Suomessa jonkin aikaa. Sitten me sieltä muutettiin tuonne Norjan puolelle Saamenmaata. Ja sitten siellä mä kävinkin koko peruskouluni ja sen jälkeen sitten muutettiin takaisin tänne Suomen puolelle. Että paljon on eri paikoissa asunut lapsuudessa ja nuoruudessa. Olin silloin 6-vuotias, kun me muutettiin Kautokeinoon ja siellähän oli ihanaa kasvaa ja tutustua siihen kulttuuriin myöskin ja pidän sitäkin hirveän suurena rikkautena, että on saanut kasvaa siellä, juuri siellä alueella, missä saamelaisuus on niin vahvasti esillä, se kulttuuri on hyvin vahva siellä, mutta sitten myös osittain saatiinhan me pieni pala Norjaakin mukaamme. Ja kyllä se on sillä tavalla minulle toinen kotimaa ja toisaalta ajattelen, että Saamenmaa on kuitenkin semmoinen yhtenäinen ilman niitä rajoja, että toisaalta se oli myös hyvin kotoisaa ja tuttua ja samanlaista kuin vaikka meidän elämä nyt täällä. Silloin kun aloitin siellä peruskoulussa, sehän oli semmoinen aika iso mullistus, koska menin niin kuin ummikkona sinne, että osasin vain suomen kieltä ja sitten menin sinne täysin saamenkieliseen tai norjankieliseen kouluun. Ja sitten mä muistan, että ensimmäisenä koulupäivänä en osannut juuri mitään, enkä ymmärtänyt juuri mitään, mutta sen jälkeen ei ole mitään muistikuvia siitä, että en olisi ymmärtänyt, että valtavan nopeasti pääsi niin kuin siihen kieleen kiinni. Ja sehän on semmoinen totaalinen kielikylpy, jossa niin kuin hyvin nopeasti, kun on sopivassa herkkyisiässä, niin oppii sen kielen. Ja kaikkihan oli uutta, että piti sosiaalisesti löytää se oma paikkansa siellä ja kaverit. Ja se oli monella tavalla niin kuin uutta ja jännittävää. Ja norjalainen koulujärjestelmähän on erilainen myöskin kuin Suomen järjestelmä, että siellähän paljon painotetaan esimerkiksi sosiaalista puolta ja esiintymistä ja suullista ulosantia ja hieman erilainen on ylipäätänsä kuin Suomen koulujärjestelmä. No sitten kun pääsin peruskoulusta, niin silloin oli myös semmoinen aika meidän perheessä, että vanhemmat halusi palata takaisin tänne Suomen puolelle asumaan ja silloin oli ajatuksena, että muutetaan Inariin. No sitten itsellä oli se aika, että piti miettiä, että mihin jatkokouluun menee sitten ja paljonhan eri vaihtoehtoja puntaroin silloin. Ja yksi vaihtoehto oli, että jäisin sinne Kautokeinoon, mutta sitten kuitenkin kun juteltiin vanhempien kanssa, niin he tykkäsivät, että olisi hyvä, jos kävisin Suomessa lukion, että siitä voisi olla minulle paljon hyötyä. Ja niin me sitten päädyttiinkin ja päädyin sitten siihen, että tulin tänne Ivaloon lukioon. Ja silloin sitten palattiin Suomen puolelle ja siitä asti on täällä Suomen puolella asunutkin. No kun aloitin lukion Ivalossa, niin sehän oli aluksi aika
järkyttäväkin kokemus, koska taas kerran joutui niin kuin aloittamaan alusta, en tuntenut ketään ja olin itse käynyt kouluni saamen kielellä Kautokeinossa ja nyt oli niin kuin uusi kieli sillä tavalla, että vaikka kotona äidin kanssa olin puhunut aina suomea, mutta kyllä se oli aika paljon ruostunut niiden vuosien aikana, mitä asuttiin Kautokeinossa. Että sitten oli ihan uusi tämä opiskelukieli sillä tavalla ja sitten koko tämä Suomen koulujärjestelmä oli aika iso mullistus itselle ja opiskelutapa ja kaikki. Ja sitten myöskin Ivalo paikkana oli hyvin erilainen minun kokemuksesta kuin Kautokeino, muun muassa sen saamelaisvastaisuuden takia, mikä Ivalossa oli. Kun asuttiin Kautokeinossa, niin siellähän on enemmistö saamelaisia ja siellä on normaalius tai se tavallinen on se, että sä oot saamelainen ja kuulut johonkin sukuun ja siellä ollaan hyvin ylpeitä siitä saamelaisuudesta. Sitä halutaan näyttää koko ajan, sitä korostetaan koko ajan ja siellä puhutaan koko ajan sitä kieltä, että sitä ei niin kuin pyydetä anteeksi, että ei käytetä. Että siellä yleensä ne, jotka ulkopuolelta tulee, norjalaiset tai suomalaiset, joutuu sitten opettelemaan saamen kielen. Mutta sitten Suomen puolelle, kun tultiin ja Ivaloon, niin sehän oli ihan toisinpäin, että ne, jotka oli saamelaisia, minunkin luokkatoverit monet, ei halunneet kertoa sitä, että ovat saamelaisia, eivät halunneet tuoda sitä esille. Jopa heidän vanhemmat oli ehkä jo päättäneet sen, että ei puhu omille lapsilleen saamen kieltä. Ja ylipäätään saamelaisuutta ei niin kuin ollut olemassakaan. Ja kyllä siinä on semmoisia negatiivisiakin kokemuksia, että ehkä semmoista suoranaista kiusaamista ei ollut siitä saamelaisuudesta, mutta ei se nyt varsinainen semmoinen hirveän suuri semmoinen aihe oli, josta olisi halunnut siellä silloin nostaa esille, mutta onneksi itsellä oli semmoinen vahva tausta ja identiteetti, että en itse kyllä sitä niin kuin ikinä hävennyt tai kärsinyt siitä milläkään tavalla, mutta en halunnut sitä kyllä kovin paljon siellä niin kuin nostaa esillekään, että oli erilainen, että kun ennen oli kasvanut semmoisessa, missä saamelaisuus oli hyväksyttävää, niin sitten jotenkin Ivalossa tuntuu, että se ei olekaan ja se pitäisi niin kuin piilottaa pois. No yksi asia, mikä on hyvin tärkeää muistaa, kun näistä puhutaan, että ajathan on muuttuneet 10-15 vuodessa hyvin paljon ja saamelaisuudestahan on tullut nykypäivänä hyväksyttympää, jopa haluttua. Ihmiset haluaa tuoda esille sitä, ihmiset on halunnut opetella kieltä, tuo kulttuuria kaikella eri tavoin esille, että ajat on siitä muuttunut, mutta silloin aikanaan jo oli Inarin kylä kyllä erilainen kuin Ivalo, että aina kun Inarissa kävin ja tulin täällä tutustuin ihmisiin, niin tunsin kyllä itseni hyvin tervetulleeksi ja Inari on ollut enemmän saamelaiskylä kyllä kuin Ivalo siihen aikaan. Lukion jälkeen sitten tuli semmoinen mahdollisuus, että täällä alkoi Inarissa semmoinen pilottikoulutus, oli semmoinen medialinja, josta sitten pystyi valmistumaan media-assistentiksi ja se oli nimenomaan saamelaismediaan tarkoitettu ja siihen lähdin sitten. Se kesti 2 vuotta ja tosiaan siitä sitten valmistuin media-assistentiksi ja siitä sitten lähti se minun tie mediamaailmaan ja elokuva ja telkkari ja toimittajatyöhön. Sai eräällä lailla siitä alkunsa ja jonkin aikaa sitten siinä maailmassa olin, kunnes sitten lähdin Oulun yliopistoon opiskelemaan. Meidän mediakoulutus oli täällä Saamelaisalueen koulutuskeskuksessa ja se oli tosiaan tämmöinen saamelainen mediakoulutus, tämmöinen erityinen koulutus
tämmöinen pilotti, jossa oli hyvin paljon saamelaissisältöä ja saamen kieltä otettu huomioon ja tarkoituksena nimenomaan kouluttaa saamelaisia mediaosaajia. Ja siinä kyllä varmasti tämä koulutus onnistui erinomaisesti. Siitähän valmistui sitten henkilöitä, jotka yhä tänä päivänäkin työskentelee saamelaisten elokuvien parissa tai toimittajana. Ja samalla mä itse silloin sitten innostuin lähtemään tuonne radiopuolelle ja tein sitten tuonta Ylen saamenkielisessä toimituksessa Ylessä, missä aloin tekemään kesätöitä, ensimmäisiä kesiä ja toimittajan työtä opettelemaan. On olemassa vieläkin tämmöinen medialinja Saamelaisalueen koulutuskeskuksessa, joten ehdottomasti kyllä ajattelen, että kannattaa sinne mennä, jos haluaa opiskella media-alaa. No jotenkin yliopisto-opinnot sitten alkoi houkuttelemaan minua ja siellä alkoi sitten semmoinen saamelaiskulttuurin linja, että pääaineena pystyy opiskelemaan saamelaista kulttuuria. Ja sitten hain sinne ja jotenkin sitten päädyin sinne lähtemään ja sehän oli kyllä hieno aika, kun pääsi vihdoin opiskelemaan sitä omaa historiaa ja omaa kieltä ja oman yhteiskunnan asioita, mihin ei ehkä ollut oman koulunkäynnin aikana muuten päässyt tutustumaan, niin kuin ehkä suomalaiset pääsevät omaan historiaa opiskelemaan jo peruskoulussa, niin sillä tavallahan ei meillä aina ole sitä mahdollisuutta, joten se oli niin kuin hienoa, että pääsi uppoutumaan siihen omaan kulttuuriin. Työskentelen nyt täällä saamelaiskäräjillä kieliturvasihteerinä ja minun päätyönä on seurata, miten saamelaisten kielelliset oikeudet toteutuu ja myöskin edistää saamelaisten kielellisiä asioita ja saamen kieltä hyvin laaja-alaisesti. Minulla on nyt täällä Inarissa perhe, johon kuuluu mies ja 2 lasta. Ja meidän koko elämä rakentuu tänne ja me eletään täällä meidän normaalia arkielämää, mikä ei varmasti eroa toisaalta hyvinkään tai kovinkaan paljon tavallista lapsiperheen arjesta. Mutta mä pidän kuitenkin hyvin tärkeänä sitä arvoa, että lapset saa kasvaa täällä ja saa käydä koulunsa ja päivähoitonsa ja elää niin kuin meidän suvun ihmisten mailla ja alueilla ja oppia tuntemaan ne ihmiset, joten sitä on pitänyt hyvin tärkeänä arvona. Ja yritän niin kuin vaalia ja välittää saamelaiskulttuuria ja kieltä totta kai omille lapsillekin eteenpäin. Mun mielestä just nuorten opiskelijoiden kannattaa juuri miettiä sitä, että mitä aikoo tehdä, missä aikoo työskennellä, minkälaisten asioiden parissa. Ensinnäkin hän pitää kuunnella sitä sydäntä ja sitä halua, että mitä haluaa tehdä ja mihin on kiinnostus, eikä vaan se, että mitä odotuksia on muilla. Että se on hyvin tärkeää sitä omaa intressiä kuunnella, mutta sehän ei ole aina niin yksiselitteistä ja voi olla vaikea löytää tai tietää sitä alkuun. Ja siksi mun mielestä on hyvä vinkki on, että kokeilee erilaisia töitä ennen kuin päättää sen alan, mitä lähtee opiskelemaan ja tarttuu erilaisiin työmahdollisuuksiin. Jos semmoisia tulee, niin sitten pääsee hieman näkemään eri aloja. No sitten myöskin mitä ajattelen, niin saamelaisille opiskelijoille on hyvin tärkeää pitää se yhteys omaan taustaansa tai ei hylkäisi sitä lopullisesti, mutta pitää se niin kuin vahvasti mielessä. Yleensä Suomessa
kaikissa kaupungeissa ja näissä on muita saamelaisia, että kannattaa myöskin ehkä hakeutua niiden seuraan, jos tulee koti-ikävä muutoin siellä kaupungissa. Ja sitten se, mitä on ajatellut, että on tärkeää miettiä, että missä aikoo olla ja mitä haluaa tehdä. Että jos opiskelee sellaista alaa, missä on vain työskentelymahdollisuuksia Helsingissä, niin se pitää niin kuin hyväksyä silloin se valinta, että olen opiskellut tällaista, mitä voin tehdä vain Helsingissä, niin silloin on mun mielestä vaikea palata Saamenmaalle. Pitää miettiä sitä. Ja sitten yksi, mitä mietin, että aina kun opiskelee jotain ainetta, niin esimerkiksi saamelainen, niin aina reflektoi sitä omaan kulttuuriin ja miettii sitä oman kulttuurin kautta, että nyt tämä asia kerrotaan näin, mutta minkälaisena minä voisin tätä katsoa oman kulttuurin kautta, tai että miten minä voisin tätä tietoa viedä sinne tai hyödyntää tai olla hyödyksi. Se on myös yksi näkökulma, mutta tärkeintä ei ole olla hyödyksi yhteiskunnalle, vaan tehdä sitä, mitä itse haluaa ja tykkää, ja se on hyvin tärkeää.